Брызника. Произвес. Брызнизгу. Брызника. Брызнигнусы. Брызника жву. Косму он брыз. На бразинку бразинни. А бразнини она была. Она была, наверное, корзнина. Корзина она называется. Бразниковая за. Она такая бразнина. Бразнина за... Бразнина за... Бразнина за тимоле, за мой. А тимой... А тимой из бразнина козу. Козу на дубли, да-да-да, го. Бразня на воде, но воды, но вы же мать. Бразня, не надо просто больше. Бразня, когда вы же, когда вы же, бразня, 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 новорскиска, звой, знай, звой, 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 бой. Барин, баринан. А зига сон, а зига смыся, смыся, смотрит, смотрит, а шаг дитя, мусия на рыге, а рыбосин, когда сама, Mä yritän, mutta se ei oikein uskottavalta kuulosta vieläkään. No mitä vittua se teille taas kuuluu? No joo, musta oli niin hienoa äsken tossa niinku kuunnella ennen kuin mä aloitin. Mä yritin päästä siihen mukaan, mutta mä myöhästyin. Musta on niin hienoa, hienoa, kun kaksi venäläistä riitelee. On se kiva olla siinä huuta, mutta mä olin tosi pettynyt, että he hävisivät tästä keskuudestamme. He nimenomaan tuossa paikassa riitelivät ja olisi ollut ihan kiva saada vähän niin kuin kommenttia, että mikä meininki. On se varmaan paris niin kuin... До свидания, товарищи. Miten voi sanoa nitju-sana niin kireesti kuin venäjäksi? Se seitsemän teetä niin kuin nitju. Että jos sä oot niin kuin, jos oletetaan nyt vaikka, että nitju olisi sille, että sä oot pitu kireä. Niin kuin... oot ihan vitun läski tai nitju tai kire nitju vittu voi rupea sattuu jopa, en mä osaa sanoa sitä, mutta tuota nitju se on ihan niinku se on niinku aggressiivittava mitä mutta se sillä niinku aggressiivisen niinku venäläisen tyyliin. Se on kyllä vittu se on. Se on ihan mahdoton kestä. Ja se on kyllä jano semmonen ihan saatanan aggressiivinen nitju. Se on nitju. Ne osaa venyttää sen teenkin jonkin seitsemään kirjaimeen. Mutta, no joo, se siitä. Toki. Sä kato, tarkkaavaa, huoma, on vähän viemättömiä roskapusseja, eikä niin ihan niin pieniä. Ja paskasta on, niin kuin ennenkin, en siivoa, tilaan palvelun. Joo, joo. Mutta,
Mun mielestä oli hauskinta, kun ovat hinnat taas pompsahtaneet. Strogis maksaa 40. Mä mietin, että pitäisikö, kyllä mä sen tiesinkin siinä, kun mä kaupassa olin, että pitäisikö ostaa paistiauhen lihaa vai stroganoffia. Mutta. Oho. Joo, en mä siis, musta on älytöntä, että niin kun sitten tommosella hinnalla, jos kehdataan myydä, no, siinä sitä on sitä entistä paistijauhelihaa. Nykyisin viitataan nimellä jotenkin parempi jauheliha. On, no, nyt tulee vähän valoa. Valoa sitten, mutta ei tästä mitään ruokavideota oo tulossa, vaan ihan vaan tämmönen perusvideo. Ihan kivahan se on tehdä vähän tubetusmatskua tänne, kun jos nyt ei oikein tuu, niin tehdään tää turhaa paskaa. Olisikin tietenkin ihan kiva nähdä, mutta varmaan tulevassa videossa sitten ehkä nähdään, jos jotain vittu olisi tota yöllä kärsän nylkytettyä. Mut sitten jos se on oikein luolamies, niin näinhän siitä sitten. Otan siihen olemaan vaan. Täällä on sitten tämmönen outo tapaus nimeltä kattila. Ja se ei oo kusta ollenkaan, se on jotakin muut. En kyllä tiedä mitä voi se olla. Tutkimme nyt noin pulloihin, tai siis näihin olen virtsannut. On tosiaan näin. Katsotaan, tuleeko se nyt vähän kylmää. Pitääkö se nyt edes olla aina niin kylmää, kun kohtaan sitä kylmää tulee. Marko repas, kyllä. Mä oon tekin Marko Dikkari vaan niin paljon, että mä oon vähän pahoillani, jos mä aina otan Markon tähän, koska mutta täältä tosiaan 0-12 täällä olisi nämä vaihtoehdot. Että jos tosta nyt laittais vaikka esilämmityksellä, että rupeaa kylmävesi, on se kyllä jumalauta, tautinen määrä, ei tuommoista määrää, oi, jaksako edes kantaa, voi pikkusen vähemmälle vedelle, ja sitten voisi vähän tostakin laittaa, mutta että ei tolle ei ole mikään kiire, mutta tää on ihan hyvä tämmönen esilämmityshomma, ja milläköhän sitten pitäis varmaan sitten niin kun kattilakin. Oho, kato niin, kato mä ihan unohdin, että kattila oli täällä pesukoneessa. Se on hirveän hankala, tää on aika painava ja vittumainen kattila käyttää kyllä, että jonkinnäköistä laatua olevinaan. Kokman. Mulla on pari Kokman, niin en mä tiedä, onko toi Kokman, mutta se on ihan hyvä. Ihan hyvä tuote, joo. Tätä tarvitsee. Sitten joo, eli tänne varmaan pitää sitten laittaa se ihan oikein määrä vettä. Ja eikä nyt pidä nyt laittaa vittu. Pitää vittu mitata se vesi, saatana! Ennen kuin ruvetaan tekemään. Toi saatana aksentti on tuttu jolta tamperelaiselta. Meikäläisen niin kuin innovaattorilta. Elikkä niin kuin lähestulkoon idolilta. Elikkä Haneman 82-selta. Elikkä kyllä. Sinne jonkin Hervannan ja Pispalan väliin. Kato vaan lärveisiä. Se on kyllä vittu ihan vitu jepa. Mä nyt en tiedä, että nyt menee aika vaikeaksi, että mihinköhän vitun kohtaan tää pitäisi niinku laittaa. Mutta
vittuun tän. No, ei pidä kiroa niin paljon, ettei olla ihan niinku viherrahoja. No ei tää nyt. Kai nyt varmaan tossa niinku. Saatana, menkää nyt pienemmällä. Pienemmällä. On kyllä vitun vaikeeta tää ruoanteko tänä päivänä, kun tää on tehty. Vitun katainen. Saatana. Kyllä. Joo, ei tässä ruveta mitään sen ihmeellisempää, kun saatana tiedä oikein, miten tää nyt käyttäytyy. Mutta no, elää uuden pannun kokeminen on aina ihan hieno asia tietenkin, mutta sitähän ei nyt pysty näyttämään. Iskee niin kauhean jano, mutta kyllähän toki voidaan mennä tuonne, niin kuin ei kehtaa näyttää mitään. Kato, kengät on ihan pitkin poikin. No noin nyt on sentään jotenkuten ojennuksessa. Ihan vitu jepa. Siinä on joku semmonen mähmä. Ihan ok, kyllä, kyllä. Musta on niin, silloin kun mennään uppailemaan, niin musta on ihan siistiä. Että tota, voi olla kuvailla tän tällä tavalla. En mä tiedä, tämän, kaikki on sammuneet. Mä oon niinku laatuvideo täällä totta kai niinku lähössä. Mä oon jotenkin tuttua. Ois se kyllä ihan siistii kattoo toikin, mutta. No, se siitä tältä erää. Koitan jotenkin olla vitun asiallinen, mutta kai se pitää kot lähteä tuo vähän pyörittämään lihoja tohon ja saisi taas syötyä. Ei muuta, hei. Tosi kiva, jos joku jaksoi tämän loppuun asti katsoa. Musta ihan makea homma. Ei kai siinä midi. Ihan hyvä meininki. Tälleen vammasta meininkiä, vuorotyötä ja en mä tiedä. Niin. Ja se olisi musta kiva katsoa niin kuin tätä videoa, kun hyvin harvahan katsoo siis toisten videoja YouTube-kanavalla. En tiedä, onko se dislike. Mutta voisi sitäkin katsoa vähän. Lidl on halpa! Yritetään etsiä Henkalle DVD-levyjä, ei ollut Robin Hoodissa. Hieno! Voisko täällä olla, jos on DVD-levyjä? Joo, siis paralla ainakin 5/5. Mutta joo. Kai se pitää rupea vahtii hommaa, miten tuo keittiö jaksaa ja eikä siinä mielestä. Näihin kuviin, näihin tunnelmin Helsingin haara, Pitäjänmäki, Kutomotie kuittaa. Se on hei ja hei. Jeepa jeepa.